Mene karkuun. Ollaan saavuttu Kannukseen. Niin. Hei. Kiva kun olette taas täällä meidän kanssamme. Tultiin Kannukseen. Tehdään säätöjä. Tultiin toivoa, että saadaan nostettua tehua. Ja tässä on yksi. Meillä tulee vastapaineohjaus nyt siihen meidän autoon, eli me vaihdettiin se hukkaportti silloin aikaisemmin. Niin nyt me saimme vastapaineohjaus siihen. Sitten vaihdettiin polttoaine. Me ruvettiin ajaa sitten nyt tuommoisella E100-sella. Tehdään sille kartattuille E100-selle. Se on niinku 100% etanolia ja siellä on sitten semmonen BP Racingiin semmonen lisäaine sillä seassa. Niin katsotaan, että jos saa vähän ennakkoa ja onpa ainakin varmempi sitten tuo etanolipitoisuus siinä polttoaineessa ja mitäs muut. Testataan, että kaikki pelaa. Sitä me halutaan tehdä nyt. Mutta mun pitää mennä nyt laittaa, kun mä en kotona kerran laittaa tätä hienoa 3-tien MAC-venttiiliä. Eikö ole kyllä 4-tie. Joka tapauksessa oli mikä oli, minä laittaa paikalle. Jaha, käydäänpä kahtoo miten täällä menee. Ei aivan toivottu tulos tullut. Hei, 100 heppaa uupuu vääntyä ja... 100 heppaa uupuu vääntyä, olipa kyllä fiksusti sanottu. 100 newtonia uupuu vääntyä ja tehua uupuu kaasi jostain syystä. Meillä on joku tukos. Pikkupaineella vaikutti paljon paremmalta, se halusi enemmän ennakkoa moottoria ja tuli enemmän tehuakin ja kaikkea, mutta ylöspäin kun lähdettiin menehen, niin ei tapahtunut vaikutusta. Nyt pitää ruveta tutkia, että mikä on vika, eli tää ei ole tosiaan aina niin yksinkertaista. Tuntuu, että menee penkkiin ja sieltä tulee kaikki, niin muuten vaikuttaa, että meillä on kaikki ok, mutta ei itse asiassa ole. Että moottori me tiedetään, että perusmoottori on kunnossa, ja koska nokakka ei pitäisi olla väärässä, koska sinne ei tullut niin vääntyä paljon lisää eikä ylöskään oikein tullut, niin siellä on joku ahistaa tällä hetkellä, että vaihtoehto on varmaan se, että meidän pakoputkien haitari se on ruvennut vuotaan, niin todennäköisesti se voi olla, että se on taittunut, että siellä on suoraan niin tukos pakoputkessa, tai sitten meillä on turporikki, tai meillä on joku ahtovuoto jossain, mitä me ei oikein mennä huomata. Mutta katsotaan nyt, jos löydettäisiin sitten mikä on syy. On vaan vähän tää aikataulu. Meillä taas tiukka. Pitäisi ajaa Kokkola Venetsia riftinkiä ja meillä on auto tässä ja huomenna pitäisi mennä kasaan varikkua ja kello on 20:11. Oh. Kyllä. Ei päästy karkkikauppaan nyt. Joo ei. Ensi kerralla sitten. Ei herkut saama. Jää nyt herkut saama. Niin, se on vaan heikko. Voi. Hei. Hyvää päivää. Car Vertical. Hei, nyt ollaan reissun päällä ja se kun tää autokuume aina iskee, niin kuin se meillä kaikilla automiehillä ja naisilla on, niin kun oot ostamassa sitä uutta autoa itselle, tai todennäköisesti voi olla käytettyä tai mitä onkaan, niin muistakaa tarkistaa se historia aina ennen sitä. Eli tosi monessa autossa, niin vaikka se näyttää hyvältä päälle päin, niin siellä voi olla, että siellä on kilometriä ruuattu, tai se voi olla, että siinä on kolarihistoria. Tässäkin on esimerkiksi tämmönen Bemarin kolmossarjalainen, jossa näyttää olevan, että siellä on ajokilometrimäärä muokattu ja sitten onnettomuuksia on tapahtunut. Niin, tää on ihan kuule Suomessa katsastettu tällä hetkellä ja täällä on tapahtunut justiin kahtoo, tää on Latviasta tullut. Niin ajokilometrimäärät esimerkiksi, niin täällä on yhtäkkiä pompannut 364-210, eli siellä on ruuattu mittari 2020 ennen kuin se on tullut Suomeen. Ja sen jälkeen niin täällä on myös sitten, että täällä on kolaroitu tätä, niin tämmöisetkin jää näkemättä ihan kokonaan, jos sä et tarkista sitä. Eli Car Verticalissa kannattaa oikeasti käyttää ja kahtua sitä autoa, että minkä näköinen se on ollut ja saa kaiken sen tarkaa historian tietoa sieltä kauan takaa tai mitä se on ollut sillä. Eli meidän koodilla Motorsport tai tämä video alapuolella on linkki, niin käyttäkää sitä linkkiä, niin te jeesatte samalla meitä ja te saatte siihen alennuksen 10% sitten niihin hakuihin. Ja kannattaa oikeasti joka kerta kun olet ostanut, tai jos kiinnostaa vaikka onko naapuriauto rikottu, niin, tai onko se joku kolarivehe, niin ei muuta kuin tänne vaan runkonumero tai rekisterinumero. Ei muuta, nyt videon pari.
Hei! Tervetuloa Kokkola Venetsia Driftingiin. Mä en tiedä alkaako tämä video mistä, alkaako se, että me ollaan käyty jo penkissä. Ei se mitään, nyt ollaan matkalla Kokkolaan. Keli on sateinen, se on luvannut ehkä vähän sadetta myöskin. Ei tiedä, saattaa sataa, ei saata sataa, että koko ajan vaihtuu tunneittain poreikassa sää. Sen verran ei oikein selitetty kunnolla sitä tuon penkityksen jälkeen, että mikä meillä oli oikein. Eli silloin viimeksi kun ollaan penkitetty, niin 1,4 baarilla meillä tuli 680 hevosvoimaa ja vääntyä oli siellä joku 700 suurin piirtein aika lailla. Ja nyt vaihdettiin se E100 polttoaine, eli se on 100% etanoli ja sitten meillä on siellä seassa semmonen lisäaine BB Racingi, että se ei riko mitään suuttimia eikä mitään, koska kyseessähän on todellakin tosi semmonen huutteleva, mikä vie kaiken öljyn pois. Se on meillä tankissa, me laitettiin se hukkaportti, jolla oli tarkoitus saada kierros oli, että se herää aikaisemmin ja se toimii paremmin. Ja sitten, että saadaan piettyä porttikien haluttuun pisteeseen asti ja sitten vasta avattua hukkaporttia. Kaikki vaikutti tosi hyvältä, 1,4 baaria. Meillä oli tehokasvua tullut sen verran, että meillä moottori halusi 4 astetta enemmän ennakkoa. Ja se halusi, oliko melkein 9% enemmän polttoainetta. Eli se hyöty, mikä tästä uudesta polttoaineesta tulee, on se, että se menee enemmän sitä polttoainetta sinne sylinteriin, joka tarkoittaa, että se jäähtyy enemmän. Eli siellä on enemmän sitä tavaraa silloin. Toinen mikä on, niin pystyy laittamaan ennakkoa enemmän. Eli nyt saatan puhua vähän valturia, mutta ymmärtääkseni onkohan oktaaniluku sitten hieman korkeampi, eli se ei paineen alla niin helposti sitten syty vielä. Eli ei tule sitä ennenaikaista nakutusefektiä siinä. Päästiin 1,4 baariin, kaikki näytti tosiaan paremmalta. Meillä oli 40 hevosvoimaa enemmän kuin viimeksi kun ollaan penkitetty. Kaikki pelasi hienosti, ei mitään hämminkiä. Siitä lähdettiin nostamaan painetta. 1.5 nousi vielä paine ja sen jälkeen niin ei mitään oikeastaan tapahtunut. Eli me yritettiin nostaa, nyt huipputeho on 1,7 baaria vai 1,8 baaria ja me viikataan 2 baariin asti. Eli viimeksi kun penkitettiin, niin tämmöisillä paineilla meillä oli siellä se 800 hevosvoimaa ja yli 900 nyttöniä vääntöä. Nyt penkissä niin 760 tai 780 hevosvoimaa ja vääntyä vain ja ainoastaan 800 nyttöniä. Niin joku rupesi jarraa sitä, mutta tuossa niin kiitokset taas Motorsetti, Lindvall Jani, eli kannukseen, niin osasi sanoa meille, että mitä kannattaa kahtoa ja me ruvettiin kahtoa sitä ja pakoputkessa oli ainakin tällä hetkellä, kun meillä on semmonen joustopätkä siellä, niin se joustopätkä oli päässyt purkautumaan sieltä sisältä ja se oli mennyt ainakin pakokaasu eteen, eli meillä oli vähän niin sanotusti peruna pakoputkessa. Me testattiin sitten vielä silloin yöllä, niin mä ohivuotomittarilla katsoin, että siinä ei ole moottorissa mitään vikaa, eli ohivuotot oli hyvät. Tai siis ne piti, ei tullut paljon ohivuotoa. Sitten testattiin ahtopuojot ja tämmöiset, ettei oo semmosiakaan. Niin viimeinen vaihtoehto siellä on periaatteessa, että siellä on todennäköisesti turpossa saattaa olla jotakin hämminkiä. Niin mä jouduin nyt siitä tilaahan turpoa sitten siihen uuden ja se pitäisi tulla ennen Riikan kisaa, niin keretään laittaa paikalle ja saamaan vähän enemmän voimaa, koska tilannehan on se, että tuommoisella tehomäärällä Riikassa sä et pysty syöttämään sitä mutkaa tarpeeksi hyvin, eli siinä on liian vähän voimaa. Suomessa kyllä pärjää tuolla ja me ollaan nyt menossa itse asiassa tosiaan tuonne kisoihin ajahankin, että ajetaan tällä teholla ja se muuten toimii kyllä hienosti, mutta tehua ei ole vaan aivan tarpeeksi mitä mä olisin halunnut siinä. Uusi turbo on tilattu ja katsotaan vielä se, että me ei olla katsottu sitä turboa, että onko siellä joku hämminki, mutta joka tapauksessa on vaan sitten varalle semmonen ahi, jos sitä sattuu vaikka tarvitteen jossain vaiheessa. Mutta nyt mennään Kokkolaan ja lyö varikko pystyy, kello on aika paljon, nyt on torstai. Ollaan rokitettu äsken, tuleeko muille tätä paljon, mulle tulee. Niin. Ollaan menossa sinne Kokkolaan ja lyö varikko pystyy. Meillä on vielä, ei jäähytinnestettä, ei muistettu laittaa, tai siis vettä ollenkaan moottori, niin se pitää laittaa ja varikko pystyy, että on kaikki hyvin. Mutta nyt Kokkola. Onneksi siirtymä on lyhyt. Onko se 85 kilsaa tai jotain semmoista. Eli lyhyt matka. Toivotaan hyvää keliä ja nyt näyttää niin hyvältä ja mäkkäriin mennä. Suoraan mäkkäriin. Good morgon. Hyvää huomenta. Me ollaan Kokkolassa. Kokkelsby. Mikä päivä tänään? Perjantai. Eikö se näin pitänyt aloittaa? Joo. Perjantai. Laitan myyntikamaa esille, että Mika saa taas särjettyä auton ja voidaan käyttää myyntitulot niihin. Eli esimerkiksi turbo-ostoihin ja mitä näitä on. Että semmosta.
Joo, toivottavasti ei hajua mitään tänään. Ei, joo. Ei haittais vaikka pysyis joskus No eheä. rikkinen autohan meillä on tuossa. Meillä käy sillä lailla, että kun myyntituotteet loppuu, niin meillä ei rahaa ole. Tehtiin äsken semmonen juttu, että tämä ei meinannut jäähyttää ollenkaan. Eli silloin kun meillä kävi se keitti, niin siellä kävi niin korkea paine, niin syylläri oli painunut läjähän. Sieltä ei mennyt kato kunnolla ilma läpi, niin me tehtiin nyt sillä tavalla, että tehtiin ne rivaat pois sieltä. Niin nyt lähdettiin ajaa tuonne ne rivaat turpas uudestaan ja kato, siellä ei ole mitään tukia niissä. Ja kaikki nesteet pihalle. Koneen lämmöt nousi 130 asteelle. Että toivottavasti ei mennyt kanttaa. Se on hyvin paljon mahdollista. Meillä on Ylivieskassa uusi syylläri, niin me pitää ruveta nyt sitä hommaahan tänne. Harmittaa tämmöset Kiinan syylät. Kyllä tämä koettelee. Jos se on joskus antanut tämä, niin nyt se ottaa. Alkaa kello olla aika paljon. Suuret kiitokset Kokkolan moottorihiemu. Ja Sebastian Sundforssi. Saatiin kansi on tuossa, kahtokaa nyt sitä. Mä käyn hitaalla jo. Ja meillä on vielä pitkä yö ees. No ei se enää voi hirveän pitkä, se on hyvällä mallilla. Kello on jo 20:01. Elikkä mitä sit on? 9 tuntia sitten niin puhallettiin moottorista tosiaan veet pakoputken kautta pihalle. Todennäköisesti tilanne on ollut semmonen, että kun se viimeksi silloin kun se oli käynyt tosi kuumana, niin siellä oli jäänyt pieni halakiama yhteen eri sylinterin, kun sehän korjattiin silloin aikaisemmin ja hitsattiin se kansi, niin viereinen pytty, niin siellä oli kanavassa oli sitten tullut, mikä oli ollut halakiama, ja sitä ei silloin keretty tietenkään, kun meillä oli niin tiukka aikataulu, niin kahtua ollenkaan niitä muita, niin siellä oli ollut semmoinen halakiama ja sen kautta se on todennäköisesti sitten lähtenyt, ja nyt sitten se hajosi. Ja siellä on uusi tiiviste paikallaan, tosiaan niin hiomolla tuossa tehtiin uudet seetit sinne pyttyyn kanteen ja sitten hierottiin kaikki kuntoon ja katsottiin, että se pitäisi olla kaikin puolin nyt ok. Eihän se tietenkään 100% ole tuo kansi, koska siis sehän on nyt saanut aika monta kertaa lämpöä ja sitten sinne on hitsattu semmonen miten mä nyt sanoisin, semmonen tulitikkuaskin kokoinen palanen. Näin iso palanen sitä alumiinia, niin se on, mutta se on kuitenkin nyt plaanattu ja se on menossa paikalle päin. Ja täällä on meidän uudet työmiehet on ollut kovasti hommissa. Niillä on vaan huono tämä työmieshomma, kun mä en oikein palakaan niille. Ei ole sovittu ollenkaan siitä, niin se on mulle hyvää hommaa. Housut sai kumminkin. Niin joo, housut piti laittaa. Mä ensin annoin niitten sotkia pyhäfarkut ja sitten sen jälkeen ruvettiin vasta noita kahtoa, mutta ei. Täällä ollaan kovasti tehty. Tai mähän en oo tehnyt mitään. Mähän on koko päivä oikeastaan kahtonut vaan sivusta, kun muut tekee. Niin tämähän on mennyt oikein hyvin mulle. Vähän nyt tähän loppuun koittanut vähän sotkia käsiin. Ei nyt on noka-ajoitukset tosiaan vielä tekemättä ja saadaan nokat ajoitettua. Laitetaan kaikki huomiseksi valmiiksi. Totta kai me nyt ei voi tällä kisapaikalla ruveta yöllä tätä käyttää. Niin laitetaan kaikki aamuksi valmiiksi ja aamulla kuulen napista käyntiä ja muuta kuin rajalle. Ja tosiaan kun tää Venetsia Rifting on niin semmonen, miten sen ei ole minkään alla, niin ei ole semmoisia selviä sääntöjä, niin sieltä tehtiin sitten sääntömuutokset, että saadaan ajaa huomenna myös lajitteluveot aamulla. Elikkä päästään huomenna kilpailuun, jos meillä on kaikki ok autossa. Ja tietenkin, että mä en aja sitten tuplanollia silloin huomenna aamulla, mutta ei mistään lähdetä ajattelemaan. Eikä kärsi kyllä noihin valleihinkaan. Tuosta kun kahto, niin Denniskin otti pikkusen sinne vähän perällä pusua, niin se meni aika hyvästi, niin näytti roikkuvan kuin takarengas. Mutta nyt meidän pitää jatkaa. Ei iltasa just tämä enempää. Seuraavaan kertaan. Ja
4 asteelle kasattiin kantta siitä ja saatiin paikalle ja kerättyä työkalut pois ja mentiin nukkuun. Ja nyt Mika lähtee testaamaan sitä. Toivotaan, että toimii. Toivotaan. Huomenta, auto on kunnossa ja toimii. Ehkä. Me käydään nyt testaa. Toimii ainakin nyt. Niin, nyt ainakin toimii. Miten meni ensimmäinen veto? Ainakin teknillisesti hyvin, että auto toimii. Ja kyllä se näytti kuskikin toimivaa aivan hyvin. Tuliko vielä kehuja radiosta? Tuli, kyllä se sanoi, että ei muuta kuin ajelee menemään. No Mika, olisiko se sitten 3. kannefiilistä muutama viikossa, toivotaan ettei auto sammui, pysyy paikallaan. Tuossa on mitä tapahtunut. No Isomäki menee varmaan sinne tarkistamaan, että mikä on siellä tilanne. Keskikorvalla nyt nähdään siellä, hidastuu ja äkkiä se veto. Yhtäkkiä mä huomasin, että se tuli sinne kohti vitosboksia. Tuliko? Oi helekkari, onko siellä joku leppu irti? Vähän piti käydä haukkaa jo happia pussissa tuossa. Alkaa huumori loppu. Ei se muuten sillain, mutta aikataulu on tietenkin taas tämmönen mikä on. Ja sitten toinen juttu, niin meidän budjetti ei kestä tämmösiä juttuja, mitä tulee koko ajan. Mutta se ei ollut meistä riippuvainen, niin se on siitä niin hyvä sillä, että se oli niin kaikki. Mä ensin ajattelin, että oliko sieltä lähtenyt, sieltä tuli öljy pihalle, mutta ei, kyllä se leikkasi ensin laakerita kiinni ja sen jälkeen. Selvä. Laakerit on tosiaan tuolla ja ruvettiin tuossa kahtoon, mutta nyt ruvetaan pakkaan kimpsut ja kampsut kasaan ja lähdetään kotia purkaan ja mietitään mitä tehdään ja mistä saadaan budjettia tähän hommaan, että päästään ajaa sitten loppukausi. Ja käyttäkää koodia Keskikorpi Kärkkäisen nettisivuilla. Kyllä, käyttäkää sitä koodia, eli se on vielä käytössä, eli Keskikorpi-koodi Kärkkäisellä, niin sieltä saa yli 50 € ostokset, niin saa ilman postikuluja. Kotien toimitusta siihen ei kuulu se, mutta muuten kyllä. Kiitos ja näkemiin. Kiitos näkemiin. No niin, nyt ollaan kotona. Ei hirveästi tarvinnut, mäkin ihmettelin, että mistä se oikein niin tulee. Sitten otin tämän pois, tämä öljysuodattimella. Meillä tosiaan käytetään M3 jalkaa. No nyt jotenkin lähti niin helposti, niin täällä on tämmönen kolo. Oi, on siellä vähän kilettä. Mutta joo, siellä on veivi numero 1. Se on melkoisen koukussa. Melkoisen koukussa ja se on niinku koneheen ulkopuolella. Ei se ihme, vaikka se männäntapisokka oli sille pohjavassarille. Niin, että mikähän siinä on niinku ollut keikka meillä. Mutta täytyy kyllä sanoa, että ei tässä niin hirviästi taida tästä moottorista olla niin jälkeläisille kerrottava. Tää me tehdään tuolla veivillä. Huutokaapataan se jollekin. Haluaako joku vaihtaa tuommoisen käytetyn veivin niin uuteen M50 moottoriin? Vaihdetaan. Ei se auta, meidän pitää nyt vaan purkaa tämä pois täältä ja tutkia, mutta yksi tässä on ihan niin semmoinen positiivinen asia ehkä. Niin meillä voi olla kansi kuitenkin sillä tavalla, että se ei ole sinne tosiaan lyönyt, että siinä voi olla kaikki sellainen semi-ok. Mutta mäntää ei tarvitse kuvitella, että se olisi ok. Totta tää kuuluu. Panu kasaili eilen moottori. Joo, Panu on kasannut meille uuden moottorin nyt. Mä en tiedä, onko tästä paljon puhuttukaan, se on jos Kokkolassa se edellinen, sen varmaan kaikki jo tietää, mutta tässä olisi meidän nyt Latvian moottori. Tämä on niin meidän viime kesän moottori, joka on nyt rempattu ja tää on eri kannella tietenkin. On eri kansi tässä on mitä viime vuonna. Tämä nyt olisi tarkoitus laittaa paikalle ja auto käyntiin. Itse heimopäällikkö on tuolla Etelänlomalla
Olisiko se nyt hermoja leppyttelemässä siitä viime viikonlopusta, vaan oli niillä sovittuna emännän kanssa, että reissu, mutta kuitenkin siellä se on ja me ollaan Matin kanssa täällä. Parempi kuin jättää lähes lämmö. Niin, jos ajan rauhaa tehdä. Ei se on tästä näkää tehdä, jos se olisi näkemässä. Itepä hajoittelee. Itepä. Se tollo särkises. Joo, eikä se. Apulaitteita kiinni ja paikalle pikkuhiljaa. Kyllä. Kohta se on paikalle. Niin joo, se piti kysyä, että mikä mielipiekkö tehopuutehan meitä on vaivannut, niin mitä me tehtiin? Laitettiin vähän pienempi lohko. Vähennettiin vähän litratilavuutta. Pienennettiin litratilavuutta. Ja se lähti kestämään tuo P28 niin hyvin, että jos ne laitettiin jahtopainetta. Laitettiin nyt P25 tänne. Siellä. Varmaan lisätään autopainetta, jos se tehonpuute vaivaa. Saa nähdä miten käy. Oliko meillä maanantaina penkitysaika tälle? Nyt eletään torstaipäivä. Tää aika on. Ja keskiviikkona on lähtö sitten Latviaan päin. Joo. Kyllä tämä tästä. Ahaa, hyvää päivää. Mä oon saapunut kuule kesälomalta. Kävin vähän reissun päällä siinä ja nyt saavuin tosiaan tänne, niin täällähän oli pojat tehnyt pirun hyvää työtä. Eli kyllähän mua vähän niinku ihtiäisiä hirvitti, että saakohan ne tehty, mutta kyllä ne lupasi, että ne tekee. Niin täällä on tehty oikeasti tosi paljon duunia. Kone oli valmiiksi paikalla, eli siinä oli kaikki ok. Nokkia ei ollut ajoitettu, eli mä ajoitin nokat, mutta muuten niin Panu on kasannut tuon moottoriin ja siinä oli ST Heikkilä kävi tuon kannen läpi sen hioventtiilit ja katsoi, että siellä on kaikki ok ja alakertaan on laitettu uudet laakerit, männärenkaat on laitettu uudet ja se pitäisi olla niinku peruskunnosta, mutta tämähän on tosiaan tämä moottori, jossa meillä pari kautta ollut käytössä, niin katsotaan, että miten se toimii ja litritilavuutta on pikkusen vähemmän kuin 2,5 litraa. Mutta ei mitään, se on meidän varamoottori paikallaan ja vanhasta moottoristahan nyt osat on mitä on. Kaikki on aivan tuhannen paskana oikeastaan sieltä ja kanteenkin se oli lyönyt sen männän niin lujasti, että siinä oli mennyt kansi niin vähän joka puolta halakilkeen, ei jäänyt kannestakaan niin mitään jäljellä. Männät on hyvät, kaikki muut, veivit on hyvät, niin mä tilaan yhden kappaleen mäntää ja yhden kappaleen veivejä, mitä käytetään sitten seuraavaan moottoriin. Että muuten tulee kaikki uutta, mutta nuo pystyy vielä kuitenkin käyttämään. Totta kai ne tarkistetaan ja sitten painotetaan kaikki ok. Mutta tosiaan pojat on tehnyt täällä uskomattoman hyvää työtä. Täällä on taas yllättäen, mä en muistanut varmaan viimeksikään sanoa, niin täällä on Takkusen Pyryhän meille tosiaan tehnyt näitä hitsauksia ja on täällä vesinippaa, nyt on ilmausruuvi tuolla ja sitten on tuo öljypohja, niin te tekee uudestaan, kun sokin oli tosiaan mennyt paskaksi, niin siinä on tehnyt pyryhitsaukset ja sitten Tevisystem Ville, eli meidän mekaanikko Ville. Vai mikä Ville se on, kun se kokkailee meille, se on monitoimimies. Niin. Tehnyt kato nuot sitten kaikki ja se on tosiaan, kun se on putkimies, niin se halusi heti laittaa tuonne tuommoisen ilmausruuvin. Katoppa nyt tuonne. Ai ettekä se on hieno. On helppo ilmasta. Ja ei, tosiaan nyt kokeillaan vähän tartutaan sitä sen verran, että saadaan öljynpaineet nousee ja sen jälkeen semmonen pieni, että ei muistettu, että onko siellä holokkeja paikallaan vaihdelaatikon ja moottorin välissä. Niin pitää käyttää se vielä sen verran pois tuosta, että näkee, että se on varmasti siellä nekin. Yes. Mutta ei mitään, kokeillaan jatkaa tästä.